Kiitos ja hyvä, että mä pääsin puhumaan, koska mua alkoi haukotuttaa ihan hirveästi äsken. Ei johtunut esityksestä, vaan varmaan tästä ruoansaannista. Joo, eli tosiaan mä oon Anurina Svenlin ja tuun tuolta Kokkola yliopistokeskusta. Me ollaan just saatu uudet tämmöiset hienot diat, niin näitä kelpaan esitellä. Mulla on vähän semmoinen ulkopuolinen olo ja vähän semmoinen, että mä oon nyt aika vieraalla kentällä sen takia, että mä tosiaan siis teen omaa väitöskirjaa tukiperhetoiminnasta. Ja mä oon aika syvällä ollut siellä ja kattanut sitä. Mutta sitten tämä perhehoito on tullut sillä lailla vastaan, kun mä oon tehnyt hakuja siitä tukiperhetoiminnasta eri maista ja miettinyt, miten sitä muualla tehdään. Niin siellä aika paljon se, niin kun sitä kautta tulee tämä respite care-käsite, eli tämä tilapaishoidon käsite. Ja mä sitten, kun Tuulan kanssa oli puhe tästä, että jotain puheenvuoroa toivotaan meiltä, niin mä ajattelin, että mä voisin nyt katsoa sitä. Eli mulla on aika kapea näkökulma, eli mä keskityn siihen perhehoitajien vapaaseen ja siihen sen järjestämiseen ja siitä, että mitä sit me niin kuin näistä kansainvälistä tutkimuksista tiedetään. Nämä tulee nyt nämä tutkimukset, se tutkimustieto niin on aika paljon Australia, USA ja Englannista. Mutta jotain ajatuksia siitä, että, ja nyt mä en oikein tiedä mihinkä nämä osuu, mutta mä toivon, että te kommentoitte ja voidaan jatkaa keskustelua sitten. Eli tosiaan se kyse on nyt siitä perhehoitajan tuesta ja hyvinhän meillä tavallaan on kartta siitä, että mitä se on ja myös näissä THL:n työpapereissa sitä hyvin on avattu ja sitä, että sen pitäisi olla aika monipuolista ja niitä tuen tarpeita on erilaisia eri vaiheissa. Ja jotenkin tämä ajatus siitä, että se pitäisi kulkea koko ajan ihan alusta asti sinne loppuun saakka. Mutta mun tosiaan näkökulma on nyt sit keskittyä tähän oikeuteen vapaaseen ja siihen, että mistä niitä hengähdystaukoja saadaan, miten niitä voitaisiin kenties järjestää. Ja nyt mä en tiedä sitten tosiaan, miten tämä lomaperhe, tukiperhekuvio, sehän ajatus siinä on nyt selkeästi, että se on kuitenkin lasta varten ja sitä ei käytetä perhehoitajan vapaan järjestämiseen, mutta jollain lailla mä koen, että se myös elää tässä tämmöisenä yhtenä. Jo yhtenä tukimuotona, mutta se, että siinä täytyy sitten käydä sitä keskustelua, että kenelle se tuki on tarkoitettu. Ja mä oon tosiaan nyt katsonut oikeastaan kolme eri tutkimusta, että tämmöinen aika tuore, missä tämä on itse asiassa aika laaja, tässä on paljon muutakin kuin vaan tätä vapaan järjestämistä, siinä on katsottu aika paljon myös ihan näitä sijaisperheiden rekrytointia ja muuta. Mutta siinä katsottiin ihan sit nimenomaan tätä, että minkälaista tukea perhehoitajille tarjotaan. Ja sitten sieltä kautta mä katsoin sit vähän tarkemmin näitä kahta tutkimusta, missä on nimenomaan sit katsotaan tämän tuen vapaan järjestämisen, hengähdystaukojen järjestämisen merkitystä. Mutta nyt mä en tätäkään tiedä, mä mietin just kun Tarja puhui tuossa alussa näistä käsitteellisistä keskusteluista myös, että mikä on se käsite, mitä sitten käytetään, että onko tämä nyt se, mitä käytetään vai ei. Mutta et selkeästi näissä kansainvälisissä tutkimuksissa on, mä en nyt tiedä, voidaan me puhua vahvasta näytöstä, mutta ainakin on sitä niin kuin selkeästi nähdään se, että sillä on merkitystä ja se tukee sitä perhehoitajana toimimista ja kehittymistä ja jaksamista. Sekä perhehoitajan jaksamista että sitä sijoituksen pysyvyyttä. Ja sitten on viitteitä siitä, että jos se on säännöllistä, niin sitä enemmän se tukee kuin sitten semmoinen epäsäännöllinen. Ja tässä tavallaan niin kuin sit se keskustelu siitä, että mistä näitä tilapaishoitajien, miten se rekrytointi tapahtuu, kuka se hoitaa ja mistä niitä löytyy, jotka voi tulla sitten lisäkäsiksi mukaan siihen silloin, kun sitä tarvitaan. Ja sitten on niin kuin sen tyyppistä näyttöä, että semmoinen yhdistelmä siitä muodollisesta ja epämuodollisesta, eli tavallaan sitä, mitä perheet itse järjestää omien verkostojensa avulla, ja sitten sitä, mikä tulee ikään kuin järjestettynä, niin semmoinen jonkunnäköinen yhdistelmä on se, mikä tukee parhaiten ja jotenkin lisää sitä perheen vakautta. Että tämmöinen valmiiksi järjestetty tilapaishoito vähentää stressiä enemmän kuin se epämuodollinen, mutta sitten taas se yhdistelmä jotenkin niin kuin selkeästi lisää sen perheen semmoista vakautta.
Mutta väistämättä jotenkin näyttää siltä, että ihan sama mitä se on, niin se jollain lailla kuitenkin koetaan, että se auttaa ja tukee sitä jaksamista ja sen vaikuttaa positiivisella tavalla sen perheen elämään. Nämä aineistot nyt ei ole ollut mitään hirveän suuria, mutta yksi esimerkiksi oli tämmöinen, missä oli tehty ennen ja jälkeen mittausta. Mutta sillä kuitenkin se tuntuu, että se on semmoinen, mikä koetaan vahvistavaksi tekijäksi. Ja sitten tämä Owens Kane siinä omassa tutkimuksessaan myös sit siinä loppupohdinnoissa niin totesi, että jollain lailla kannustaisi tämän tyyppiseen niin kuin kehittämiseen, että se jotenkin yhdistettäisiin tämmöiseen johonkin vanhemmuuskoulutukseen tai ryhmätoimintaan, että se siihen jotenkin järjestettäisiin rinnalle jotain muuta. Mutta kaiken kaikkiaan, että tätä näkökulmaa pitäisi myös ehkä tutkia enemmän ja katsoa sitä, kuinka paljon sitä käytetään ja mitkä ne vaikutukset sitten on tai että miten se niin kuin näkyy. Sitten mä mietin jossain familiaarin mallissa tai jossain, että miten näitä tätä vapaata sitten järjestetään ja miten se asettuu jotenkin osaksi sitä kokonaisuutta. Tässä oli yksi tämmöinen jäsennys siitä, että mitä se voi olla se järjestetty tilapäishoito ja mitä se voi olla sitten se epämuodollisesti järjestetty tilapäishoito. Nämä ei ole varmaan kenellekään mitään uusia ja ihmeellisiä, että miten sitä sitten, että tuleeko se ihminen hoitamaan lasta sinne kotiin ja silloin perhehoitaja voi lähteä pois vai miten se tapahtuu. Mutta näissä kansainvälisissä tutkimuksissa myös ihan kaikki tämä, että jos lapsi osallistuu johonkin ryhmätoimintaan tai johonkin tämmöisiin, että sekin ajatellaan, että se on myös semmoista järjestettyä tilapäishoitoa, on leirillä tai loman perheessä. Tai jotenkin tämmöisessä tukiperhetyyppisesti kuitenkin järjestetyssä hoidossa. Ja sitten se, että kuinka paljon sitten se perhehoitajan oma lähipiiri osallistuu sitten siihen, että miten se tavallaan, jos verrataan ihan tavalliseen kenen tahansa perheeseen, niin näitä yhdistelmiä tietysti aina sitten joudutaan miettimään ja pohtimaan. Mutta jotenkin mulle itselle, kun mä tätä tein ja pohdin ja mietin, niin mä sitä jotenkin, tai se oli ehkä sellainen kysymys, mikä mulle tuli mieleen, että se, että kuinka paljon sitä tavallaan pohditaan, että minkälaisia niitä yhdistelmiä kenenkin perhehoitajan kohdalla sitten on, että miten paljon sitä niin kuin ennakoidaan, että mitä meillä sitten on tarjolla tai miten sitä voidaan pohtia. Että se oli semmoinen, mitä mä jäin miettimään, että kuinka paljon siitä ylipäätänsä puhutaan vai onko se sitten, että sitten kun se tulee se hätä, että nyt mä tarvin sitä, niin sitten tavallaan vasta ruvetaan miettimään sitä. Ja sitten tosiaan mä ajattelin nyt seuraavaksi vielä näyttää sitten, tuolta löytyy pari semmoista esimerkkiä sit siitä, että missä tätä vapaan järjestämistä on sitten lähdetty niinku pohtimaan tämmöisen niinku ikään kuin hoitoringin kautta, missä joko niin, että siinä sijaisvanhemmat keskenään muodostaa semmoisen hoitoringin ja ikään kuin vuorottelevat, mutta sitten on tämmöisiä niinku ihan järjestettyjä rinkejä myös, jossa mä ajattelin, että ne on jotenkin vähän niinku tämmöisiä yhdistelmiä. Niin mä näytän nyt nämä pari teille. Mä en tiedä nyt sitten herättääkö nämä, voi olla jollekin myös tuttuja, mutta että tämmöinen Mockingbird Family Model, joka tulee USAsta, joka on nyt, ja nyt sitä on otettu käyttöön Englannissa, ja siitä on tehty jonkun verran ihan arviointitutkimusta, ja siitä on saatu tosi niin kuin positiivisia tuloksia, mutta siinä on niin kuin ajatuksena se, että täällä keskellä on yksi kokenut perhehoitaja, joka ei siis enää itse toimi perhehoitajana, mutta että hän tavallaan tarjoaa tämmöisen niin kuin kotipesän, ja sitten hänen ympärilleen niin kuin tulee muutama perhehoitaja, jossa on lapsia. Ja sitten nämä on tämmöisiä niin kuin satelliittiperheitä. Ja sitten hän niin kuin tavallaan tarjoaa sitä konkreettista arjen tukea sit näille perhehoitajille, jotka on siinä ringissä mukana. Ja tässä tavallaan se ajatus on, että se ei tarjoa siis tukea vaan perhehoitajalle, vaan myös, että hän tutustuu niihin lapsiin ja ikään kuin ne lapset myös saa siellä vertaistukea, ne tutustuu muihin lapsiin. Lapsiin, jotka on samassa tilanteessa. Ja että se voi tarjota sekä tätä niin kuin ihan sovittua säännöllistä tilapäishoitoa, mutta myös sit kriisihoitoa ja ylipäätänsä tämmöistä tukea erilaisiin byrokratia-asioihin ja
muutakin tämmöistä yhteistä toimintaa. Että tämä jotenkin kuulosti kauhean niin kuin järkevältä, mitä mä itse sitä tuossa katoin. Että se ajatus ihan tämmöisestä niin kuin laajennetusta perheestä, että se rakentuu sille ajatukselle. Ja sitten siellä oli myös tämmöisiä ajatuksia, että se myös niin kuin vahvistaa näiden sijoitettujen lasten identiteettiä eri tavoin ja myös mahdollistaa esimerkiksi sisarusten välistä yhteydenpitoa ja tämän tyyppistä. Mutta jotenkin mahdollisimman joustavasti se pystyy tarjoamaan tämmöistä jaksamisen tukea kuormittavissa tilanteissa, kun he tuntee perheet sitten hyvin. Mutta mä en tiedä, onko tätä mallia Suomessa esitelty, tai onko se joku ehkä jotain kautta siitä on on saattanut tulla tietoa, mutta se tuli näissä raporteissa, näissä tutkimuksissa viitattiin tähän malliin, että sen takia mä ajattelin, että mä käyn katsomassa ja ajattelin, että tässä voisi olla jotain ideaa tehdä jotain vastaavaa sovellusta tai kokeilla jotain. Ja sitten toinen vähän samantyyppinen malli on tämmöinen, tätä ei ole sitten taas oikeastaan kauheasti tutkittu, tätä on vaan kokeiltu ja ikään kuin tämmöistä ajatusleikkiä käyty, mutta on siis ihan oikeastikin toteutettu, niin on tämmöinen Mirror Family-malli, sieltä puuttuu nyt yksi R-kirjain. Mä oon suomentanut sen tämmöiseksi peiliperhemalliksi. Ja tämä tulee Australiasta ja tämän kehittäjä on yksi perhehoitaja, on ollut itse perhehoitaja tämä Brunner. Ja siinähän niin kun lähtökohtana on ollut nyt se siellä sijaisperheessä kasvava lapsi, ja siinä ajatus on ollut sit myös tästä hengähdystauon järjestämisestä niin kun samanaikaisesti. Ja siinä on niin kun ollut lähtökohtana se kysymys, että kuka on lapsen elämässä mukana, kun hän on aikuinen. Et siinä tavallaan lähdetään ottaa mukaan niitä lapsen elämässä tärkeitä ihmisiä ja pohtii sitä, että ketkä on niitä, jotka sitten on siellä lapsen synttäreillä joskus tulevaisuudessa. Eli tässä on se ajatus myös tästä laajennetusta perheestä, johon kuuluu useita aikuisia, jotka voi tarjota sitä tukea sekä lapsille että vanhemmalle. Ja siinä se on niin kuin lähtenyt sitten hakemaan, että siinä voi olla useampi perhe ikään kuin sen sijaislapsen ja sen perhehoitajan ympärillä. Eli siellä on esimerkiksi kolme perhettä. Et siellä on se A-perhe on se, missä se lapsi elää pysyvästi sitä omaa arkeansa. Ja sitten siellä on ikään kuin tämmöinen B-perhe, jossa se lapsi voi vierailla säännöllisesti, joka voi ottaa sen lapsen luo esimerkiksi, jos tulee sitten joku tämmöinen hätätilanne. Ja joka voisi jopa tulla A-perheeksi, jos näin käy. Ja sitten on tämmöisiä C-perheitä, näitä voi olla sitten, kaikkia voi olla useampia, mutta että joku tämmöinen esimerkiksi voi olla lapsen joku vanha jalkapallovalmentaja tai joku, joka voi jollain lailla olla osallisena sen lapsen elämässä. Niin nämä kaikki tavallaan jakaa myös sitten sitä ja on läsnä sen lapsen elämässä ja sitä kautta sieltä syntyy sitten myös niitä hengähdystaukoja. Ja tässä on niin kuin lähtökohtana, että sosiaalityöntekijä on mukana virittämässä näitä verkostoja ja pohtimassa, että ketä ne voisi niin kuin olla. Ja nämä kaikki on ikään kuin sitten tämmöisiä peilejä lapselle, nämä perheet. Joo, mulle itse asiassa nyt jäi sitten vaan hirveä kasa kysymyksiä teille pohdittavaksi, että niin, mitä, onko tarvetta tilapäishoidon tavoitteiden määrittelyä? Mä sitä niin kuin lähin myös pohdin, että mitkä ne tavoitteet ihan oikeasti on, että miten niitä kirjataan ja minkälaista keskustelua niistä käydään. Onko tarvetta uusien tilapäishoidon muotojen kehittämiselle tai ylipäätänsä sen käsitteen niin kuin selkiyttämiselle, jäsentämiselle? Mä oon sen tukiperhetoiminnan kohdalla todennut, että siinä ainakin on ollut sitä käsitteellistämisen tarvetta ja jotenkin sen niiden tavoitteiden jäsentämisen tarvetta aika paljonkin. Olisiko tämmöisissä verkostomalleissa tehdä joku pohjalainen versio tästä vai onko semmoiset, voisiko se toimia tässä meidän suomalaisessa kontekstissa? Ja sitten mä jäin pohtimaan myös sitä, niin kuin tietenkin se, sen lapsen näkökulmasta, että mitä se aiheuttaa, jos se lapsi liikkuu paikasta toiseen tai kuka siellä liikkuu ja mihinkä liikkuu. Että mitä se tarjoaa lapselle,
ja miten se jotenkin tapahtuu turvallisesti ja myös se, että se tuottaisi sitä jatkuvuutta. Ja se tietenkin, että se, miten se kulloinkin sit vaikuttaa siihen kokonaistilanteeseen, että siinäkin jotenkin tämä ajatus tästä systeemisyydestä, että miten se tukee sitä systeemiä sitten, sitä perhettä. Ja mä mietin tätä sisarusten näkökulmaa, mikä tuli siinä Eijan puheenvuorossa, että sekin on sellainen tärkeä näkökulma siihen, että miksi sitä vapaata joskus voidaan tarvita sitten. Ja sitten jotenkin tavallaan näitä eri muotojen yhdistelmää, kun näyttäisi, että se on yksi sellainen, mikä erityisen hyvin tukee. Mutta kaiken kaikkiaan niin kun tämä, mikä oli tässä Maddenin tutkimuksessa ja siinä loppusanoissa, niin jotenkin tämä tämmöinen ajatus tässäkin kohta, että oltaisiin niin kuin ajoissa liikkeellä, tämmöinen proaktiivisuus siinä, että minkälaisia niin kuin tukitoimia meillä on tarjolla tähän, miten se järjestetään se vapaa, miten sitä tuetaan. Ja se, että tavallaan niin kuin pohditaan näitä variaatioita ja tunnistetaan niitä, mitä perhehoitajat sitten tarvii. Ja minkälainen sopii kullekin perheelle sitten. Ja tässä niin kuin myös sit se ajatus, että pitää lähteä tekemään tämmöistä yhteistyötä, että saadaan tavallaan sitä tarjolle enenemässä määrin. Tämmöinen oli nyt tutkimuksen pieni lyhyt näkökulma yhteen kohtaan tässä kokonaisuudessa. Kiitos.